Moi! Ja ekana, älkää ihmetellä, jos mä kuulostan vähän oudolta, koska mä olin vähän aikaa sitten kipeänä. Niin mulla saattaa olla vähän sellainen tukkoinen ääni. Mut joo, tässä videossa mä siis aion näyttää niinku mun uusimmat nuket siitä, mihin se viimeksi jäi, kun mä aina tehdään siis niitä esittelyjä, missä me näytetään niinku kaikki meidän nuket tietystä ajasta silleen, että viimeksi se loppui siihen Bonitaan, joka oli niinku, oliko se nyt 2022 joululahja? Joo. Ja sit niinku tavallaan siitä eteenpäin, että miten paljon mä oon saanut uusia ja niinku, että mitä ne on. Ja tällä kertaa tässä on vähän tällainen erilainen twisti, sillä mä aion myös ränkätä ne silleen niinku mun lempparuusjärjestykseen. Eli mä näytän ne siinä järjestyksessä, että mikä on niinku mun kaikista ei-lempparein, eli 10-1. Ja sitten 1 on mun kaikista lempparein, eli tällä kertaa mä en näytä siinä järjestyksessä, missä mä oon niinku saanut ne. Ja 10 löytyy tää Ghoul Fair Harry. Ja tää on sen takia 10, koska no tää on poikanukke ja mun mielestä poikanuket muut paitsi niinku esim. Perus Deuce ja sitten jotkut hienommat Deuce ja sit vaikka se perus Holt, niin mun mielestä muut poikanuket ei silleen oo kovin hienoja paitsi just ne Deuce ja Holt. Mut joo, tää on silti silleen ihan kiva. Ja mä ostin tän tuolta niinku nettikirpparilta ja mä en nyt muista ihan tarkalleen paljon tää maksoi joku 20 tyyliin tai 25 ehkä 20. Ja joo, tää on siis mun eka Harry, joten on ihan kiva, että on eka Harry eikä Milallakaan mitään Harrya, niin tää on meidän molempien eka Harry. Täällä tuli mukana tämmöset vaahtokarkit. Joo, tässä ei oikein oo mitään erikoista. Sitten mennään seuraavaan. Siinä on näistä nukeista kaikista uusin, eli tää Fear Descent G3 Laguna. Ja tänhän mä siis ostin ihan vähän aikaa sitten ja viime viikollahan tästä tuli se esittelyvideo. Niin mä en nyt tästä silleen hirveästi höpöttele ja näyttele tätä, koska te voitte käydä katsoa se esittelyvideon siinä, mä nimittäin esittelen tätä aika tarkasti. Koska täällähän tulee siis niitä kaikki eri asuja ja asusteita mukana, niin se on mun mielestä silleen tosi kiva lisä. Ja mä tykkään tätä hiuksista kyllä, vaikka ne onkin vähän huonoa laatua, mutta ne on silleen kivan väristä. Mä tein siis tälle tämmösen kampauksen, tälle ei ollut tätä alkuperäisesti. Ja tää on siis semmonen Ultimate Secrets nukke, että täällä on näitä lokeroita ja näitä, mistä tuli niitä lisäasuja, niitä kaikkia tavaroita ja semmosia. Ja tää on ostettu Tampereelta XS-leluista ja maksoi joku 60-70 muistaakseni. Kasino. Tältä listalta löytyy Freaky Field Trip Chichi. Ja tän mä oon ostanut Vintedistä yhden toisen nuken kanssa ja mun mielestä ne yhteensä maksoi joku 36 € ehkä tai 32, en nyt muista sitäkään tarkalleen. Tästäkin oli aikaa nimittäin joskus mun mielestä tän vuoden alussa ostin. Ja siis tää on aika yksinkertainen tää nukke, mutta tää on silti ihan kiva. Täällä on mun mielestä niinku tosi hienot kengät ainakin. Ja täällä on kivan tuntuiset hiukset, tällaiset ihanan tämmöset niinku sileät ja tälleen. Ja tällä ei tullut mukana sitten niinku kaukoputkea tai eväspussia, mitä niinku tällä kuuluisi tulla normaalisti mukana, mutta muuten tällä taitaa olla kaikki. Ja nyt me päästään numero 7. Tästä alkaa semmoset, joista mä tykkään jo aika paljon. Ja 7 on tää G3 Core Abby tai tää niinku perusäbi. Ja siis tää on niin upea. Ja mä sain tän joululahjaksi viime jouluna. Ja siis tällä on siis aika huono laatu myös. Nämä hiukset niinku tosi monella G3 on, mutta nämä on niinku tosi kivan väriset ja tälleen tosi kiiltävät. Ja siis tää on vaan niin hieno ja tällä tuli ihan sikana kivoja tavaroita mukana. Esimerkiksi nämä aurinkolastit, jotka on ehkä mun lempitavara. Ne ei nyt näy kovin hyvin, tuossa kiiluu tommonen valo. Ja tää on yhtiä mun lempi G3-nukeista. Löytyy jopa varmaan top 3. Ehkä 3. tai sitten toiseksi lempparina. Top 6 on toinen viime joulun joululahja, eli tää Ultimate Roller Maze Abby. Ja joo, siis tää on vaan mun mielestä tosi kiva ja totta kai kun tää Abby, niin se on täällä listoilla aika ylhäällä. Ja täällä on tosi kiva väriset nää rullailuista, mä tykkään tästä väristä. Muuten tääkin on aika yksinkertainen kyllä, että täällä ei kauheasti mitään asusteita on, mutta tää on hieno. Nyt me päästäänkin top 5, joka on tää Boo York Claudine. Tän mä ostin myös sieltä Vintedistä sen Chichin kanssa. Tää on ihan sikakiva. Mä tykkään erityisen paljon tää hiuksista. Täällä on tämmönen kiva kampaus. Ja sitten tän asukin on ihan kiva. Ja täällä on nyt kivat kengät. Ja täältä puuttuu vaan ne aurinkolasit, mitkä täällä kuuluisi niinku olla tossa. Mut mua se ei nyt kauheasti haittaa, koska tää näyttää kivalta ilmankin niitä. Mä kyllä muistan, että mä pienenä aina ihan sikana unelmoin, että mulla olisi tää nukke. 4. on Ghouls Night Out tää Rochelle. Ja siis tää on ihan sikakiva. Tää on ostettu Fleasta ja mä en nyt yhtään muista paljon tää maksoi. Mä ostin samalla myös yhden toisen nuken. Mut siis en nyt muista yhtään paljon tää maksoi. Veikkaan nyt joku 40 ehkä. Tai vähemmän tai enemmän. En nyt oikeesti yhtään muista. Mut tällä
ei niinku puutu mitään asusteita mun mielestä, mutta mä en muista, että oli jotain ehkä niinku tavaroita, mitä tämän mukana tuli, niin niitä saattoi ehkä puuttua. Mä en nyt siis yhtään muista. Mutta tämän vuoden alussa nämä mun mielestä ostettiin. Ja ei itse asiassa ostettukaan, vaan viime vuonna itse asiassa varmaan. Koska, joo. Mut siis tän hiukset oli kunnon sellaiset ihme kovat tai semmoset, niistä mä operoin ne. Ja nyt ne on tällaiset kivan, niinku tämmöset pehmeät ja tämmöset kivan näköiset. Ja joo, ei oikein mitään muuta tästä. Tää on ihan sika hieno. Ja top 3 on G3 Core Refresh Laguna. Ja tämähän on siis mun lempi G3-nukke, mitä on ikinä tehty. Siis tää on vaan niin upea. Siis tää asu on ihan sika hieno. Siis mä haluan tän asun oikeassa elämässä. Tää on vaan niin hieno. Ja tän kampaus on niin söpö ja tän naamakin on niin söpö. Ja täällä on siis tällä hetkellä tämmönen yksi Bratz-laukku, mikä me löydettiin silloin, kun me ostettiin se yksi Monster High kouluun. Mutta mun mielestä tää sopii siis tälle ihan sika hyvin, niin kun me pidän tätä tossa koulupöydällä silleen niin esillä tätä nukkea, niin mä käytän tätä laukkua sillä. Ja siis täällä on ihan sika pitkät hiukset ja täällä on nyt vähän parempi laatu kuin noilla muilla G3-nukeilla, mitä tässä listalla on nyt ollut. Ja siis täällä on myös hienot kengät. Niin kuin välillä G3-nuket vaan jotenkin floppaa kengissä, mutta tällä on oikeesti hienot kengät. Ja siis tää on vaan oikeesti niin upea. Mä sain tän synttärilahjaksi nyt syksyllä, kun mulla oli synttärit. Nyt me päästään mun toisiksi lemppariin näistä 10 mun uusimmasta nukesta, joka on tää Booyork Perusmousse. Mä en oo ihan varma mikä tää lainin nimi on, mutta tää tulee siis sen Lunan ja LEDn kanssa samassa paketissa, semmoisessa niinku 3 pakkauksessa, ja mun mielestä sitä ei oo myyty niinku Suomessa ikinä. Mutta tää on Vintedistä ostettu, tää maksaa 30 muistaakseni suunnilleen, ja siis mun mielestä tää tuli jostain Puolasta, ja tässä siis kesti ihan sika pitkään tulla. Ja mä luulin jo, että mut on skämmätty, mutta Vintedissä on siis ihan sika helppoa saada rahat niinku takaisin, jos sut skämmätään. Mut sit mua ei oltukaan skämmätty, vaan se tyyppillä oli vaan sikana niinku jotain töitä, niin sit se ei ollut kerännyt lähettää. Ja täältä siis puuttuu hännetä, mutta mua se ei kauheasti haittaa, koska mulla on niinku toinen mouse, niin sit jos tätä vaikka tarvii jossain videoissa, niin voi käyttää sen sitä häntää. Ja nyt mulla on kaikki mouset, mitä on olemassa, koska mulla on siis se Booyork Kaalamouse ja sit mulla on tää. Mut joo. Täällä on siis ihan sikakivat hiukset mun mielestä. Nämä on niin jotenkin paksut ja tämmöset pehmeät ja kivat tämmöset kiharat noissa päissä. Täällä on ihan sikasöpöt kengät. Ja nyt me päästään ykköseen, eli mun kaikista lemppareimpaan näistä mun uusimmista nukeista. Ja tässä on pikku vinkki, jos ootte kattonut meidän videoita, niin saatat tietää tän. Tän mä oon ostanut samaan aikaan kuin sen Ghouls Night Out Rochellen. Ja sehän on Viperine. Siis tää on niin hieno. Siis pienenä mä aina halusin tän, tää oli mun mielestä ihan sika hieno, kun mulla siis oli se yksi eri Elisabeth tässä samassa sarjasta, ja sit kun Elisabeth ja Viperine on niinku bestikset, niin mä halusin tän nuken sen takia, että sitten mulla olisi niinku bestikset. Ja siis täällä on tosi kivat hiukset, nää etukiharat on mielestäni kivat, mutta siis tän hiuksiin liittyy pieni story. Siis täällä on jotenkin outoja likoja. Siis mä en tiedä näkyykö ne tässä, koska ne ei enää kauheasti näy, koska mähän siis sain jotenkin pestyä, mutta vähän tonne jäi sitä niinku likaa. Ja nyt tälle tuli ihan sika tämmöset niinku sileet tai tämmöset ehkä jopa vähän oudon tuntuiset hiukset, kun mä laitoin niin monta kertaa shampoa tätä hiuksia, että mä saisin ne liat pois, mutta se ei nyt haittaa, koska en mä nyt kauheasti hiuksia muutenkaan koskettele. Ja siis tässä mun lemppariasia on ehkä nämä kengät, nämä on jotenkin kivat. Tai sitten vaan ihan tää kokonaisuus, tää on niin upea. Ja siis mehän viime vuonna silloin jouluaikaan tehtiin se yksi semmonen sarja, missä tää Viperine oli pääroolissa, niin siitä mä muistin, että mähän ostin nää viime vuonna, kun ekana mä sekoilin, että mä olisin ostanut tänä vuonna tai sitten sen Rochellen. Tässä nyt on nämä mun kaikki uusimmat nuket. Ja nyt mun laskelmien mukaan mulla on yhteensä 49 Monster High nukkea. Tai siis enhän mä oikeesti edes laskenut, mä kävin kattoo siitä viime videosta, jossa mä sanoin, että mulla on 39, joten järjen mukaan se 39 plus 10 on 49. Kommentoikaa, että mikä on teidän lemppari näistä. Ja toivottavasti tykkäsit videosta. Se olisi ensi video, moikka!